Terveisiä kaikille. Minä olen Janne Möhkölä, Omnian ruokatuotannon opettaja. Olen ollut tässä hommassa jo noin 16 vuotta ja lähdin projektiin mukaan mielenkiinnosta tämmöistä kansainvälistä kanssakäymistä kohtaan ja myös sitä, että haluaisin tietää, miltä se tulevaisuuden kokki oikeasti näyttää. Minulla on tietysti sitten oma visiokin, mutta toivottavasti tästä löydän uusia ideoita itselleni ja voin tuoda niitä myös eteenpäin muille. Kiitoksia.